Huomenta vaan kaikille, ja tästä se lähtee se perjantai, viikonloppu ja perjantai. Mennään katsomaan toi Chili-katsaus. Samalla mä otan tuon vettä mukaan tosta, niin mennään katsomaan sekin tästä. Ja... tänne parvekkeen huoneelle nopeasti. Käydään, katsotaan nää Chili-katsaus täältä. Sitten ihan justiin tällä paistaa. Aika mukavasti aurinko, niin mä en laita verhoja auki ollenkaan, kun paistaa niin kauheasti toi aurinko, niin ei tule lämmintä sisään. Niin. Lämmintä ei tule sisään, niin en avaa verhoja, että se auringon säteet ei polta tai lämmitä tuonne sisälle mitenkään. Pidän verhot visusti kiinni, niin ne suojaa tuota sisätiloita. Sisätiloissa sitten, niin katsotaan sitä, tää Chili-katsaus täällä nyt sitten. Tonne mä voisin laittaa, tonne mä laitan vähän vettä, tonne. Noin. Otetaan tästä nyt ensiksi, hörppy. Hörppy, hörppy, hörppy. Noin. Monta en leviä siitä, vedätkää se hetki, kun hitto kun pitää ottaa lippis päähän, kun toi auringonsäteet. Auringonsäteet tulee niin voimakkaasti. Voimakkaasti silmillenne. Toi lippis kyllä auttaa siihen tilanteeseen, että toi blokkaa toi... lippiksen lippa... tää lippis blokkaa ton hienosti auringon säteet. Kun se auringon säteet tulee, niin lippis tekee sen. Ne ei tuu silmille, ei ratki, kun tää blokkaa auringon säteet pois. Niin ei tuu, toi aurinko ei tuu. Noni, heti kun mä tuun tähän lippiksen kanssa, niin auringon säteet blokkaa pois. Heti kun mä otan noin. Arskat nää pois, niin auringon säteet pääsee suoraan tähän. Ihan silmille, niin tää vähän blokkaa, tää lippa tässä blokkaa vähän sitä auringon säteitä pois. Ja sitten tää kun on valkoinen tästä, niin ei tule niin kuuma sitten. Joo, katsotaan vähän nyt se Chili-katsausta sitten tässä samalla. Joo, avataan tostakin sitten. Juoma. Noin. Meillä olisi juomana täällä. Solvita. Tää olisi tämmönen kuin Solvita. Blood orange juice. Blood. Eli veri appelsiini mehu. Maistetaanpas tällästä. Nyt on kitkerä maku. Nyt on tosi kitkerä maku tässä. Tässä on sellainen tosi... voimakkaan kitkeräinen maku. Joo, mä vien sen jääkaappiin, että se ei lämpiä tässä kuumassa, niin viedään se lämpimästi, viedään se pois tästä, kun se niin kuumasti tässä on, niin tota. On kitkerä maku, voin sanoa, että kyllä tässä veriorankessa niin on jännä maku. Se on aika kitkerä, tosi kitkeräinen maku. Kitkerä maku se on semmonen, tosi semmonen voimakas. Maku on, toi ei ole ikäläisen makuun kovin suosittu juoma. Kyllä mä sanon sille 3/5 ja toi Moundai Nevi on 5/5, ehdottomasti. Mut joo, katsotaan tää Chili-katsaus tästä sitten. Sitten alta poiskin sitten. Mä otan pikkusen tonne vähän vettä. Noin ja sitten voi tähänkin päälle pikkusenkin, ihan tänne päällekin mä voin pikkusen tälläin käydä tän läpi tälläin, noin. Noin, se on käyty läpi sitten sekin siitä.
Noin. Noin, ja tää voi ihan mukavasti. Tonne on tullut lisää lehtiä. Voimakkaat isot lehdet on tullut siihen. Voimakkaat lehdet on tullut siihen. Pari lehteä on tullut siihen. Kolme lehteä noussut siihen. Ja nouseeko tohonkin lisää lehtiä. Ja isot lehdet on tuossa. Voimakkaat isot lehdet tuossa. Ja se papu, mikä siinä oli, niin se meni jo pois. Se pakusta nousi tämä kaikki. En mä usko, että mä pystyn tätäkin kasvattaa. Tätä taikapapua pystyisin noin kasvattaa. En olisi uskonut. Että joo, semmoista ja sitten mä toivotan tässä vielä kaikille hyvää juhannusta kaikille, että viettäkää hyvä juhannus ja sillä mennään. Hyvää juhannusta kaikille, viettäkää mukava juhannus ja sillä mennään. Ei muuta kuin aurinkoa kohti, näin se menee ja sellaista. Ei muuta kuin tsemppiä kaikille juhannukseen ja näin, ei se mene. Mut joo, tästä ruvetaan viettää juhannusta vaan, ei kun aurinkoa kohti, näin se menee. Ja näillä eväillä kohti juhannukseen ja tästä se on. Toivottavasti saadaan noita chilejä sitten heinäkuun paikkeilla. En tiedä, päästäisikö jo heinäkuun jälkeen maisteleen chilejä, mutta saa nähdä sitten, että koska chilejä päästään maistelemaan. Mut joo, semmoista. Ei muuta kuin tsemppiä kaikille ja näihin kuviin ja auringonlisiin mukaviin viikonlopun tunneille.